Mä epäilen, että taitaa tippua tonne ykkösdivariin. Meinaat niin huonosti? No, mä tiedän. En oo seurannut sen tarkemmin, mutta et sen verran tiedän, että on nyt ainakin hännillä. Toivottavasti heidän motivaationsa vielä tästä kasvaa. No en tiedä, huonolta näyttää ainakin tähän mennessä, että se on siellä häntä päässä vähän roikkunut. Meinaatko, että Lukko pysyy sarjassa? Toivottavasti, se on ihan hyvä joukkue silti, vaikka onkin vähän nyt huonommin pärjää. Kyllä se pysyy liikas. Meinaat noin? Joo, ehkä joutuu karsimaan, mutta kyllä se pysyy. Kyllä, mä luulen, että se nousee ainakin siitä. Se aika surkeasti on ainakin on mennyt, mitä on seurattu tuossa. Meinaat, että nousee karsintaviiva yläpuolelle? Kyllä nousee. Tänä vuonna, siis sarjassa vai tämän päivänä huomisessa pelissä? Ihan sarjassa. Ei auta mikään kyllä. Lukolla taitaa olla lähdönpaikat. Tasapelin ottaa Essistä, sen mä tiedän. No, pahaa täyttä. En ole niin paljon seurannut Lukootteluja, mutta tuntuu ainakin pahalta, että putoaminen on edes ehkä. Mutta kai se siitä nousee vielä. Eli sä niin elät toivossa? Toivossa eletä. Vaikka mä mitään sen verran niin paljon seurannut on, mutta kuitenkin. Tuleeko viiva yli vai jääkö alle? No, toivottavasti yli. Että ei divari. Eli meinaat niin, että toivo ainakin elää? Niin, kyllä. Kyllä se on semmoinen käännekohta peli, että jos ei sitä pysty voittamaan, niin kyllä sitten on loppukauski tosi heikoilla. Että siinä on niin kuin todella paljon pelissä siinä. Siinä on aina paljon pelissä, kun Lukko ja Ässät pelaa, mutta nyt on erityisen paljon. Se on semmoinen kynnyspeli. No, kyllähän se nyt. En mä niin kovasti ole sitä seurannut, mutta mitä nyt tuosta sivusta on kuullut, niin eiköhän se nyt ala olla niitä viimeisiä hetkiä, että aika lailla jo näkymät on mitä tämä hetki näyttää, niin pahalta näyttää. No, Rauman Lukko on pärjännyt erittäin heikosti. En tiedä, tuo sit eteenpäin vielä, mutta kyllä pitää paljon parantua, jos meinaa, että pärjää. Kyllä voi olla, ettei siitä nouse enää. Lukko putoo divariin. No, kysytään nyt sitten porilaisista, että miten Ässät pärjää? Playoffiin, mutta ei pärjää siellä. Mitenkä käy tiistaina? Ässät voittaa. Ei mitenkään. Ihan huonosti menee. Säily sarjassa, ilman muuta. Suoraan? Karsinan kautta. Mä ainakin toivon näin, että pärjätä. Jaa, no kyllä kai se. Ei sun se karsimaan voi joutua. Semmoinen juttu voi olla. Ja ei pääse viiva yläpuolelle. Niin, ja niin tämä alamäri viiva. Niin. Kyllä mä uskon, että se pärjää. Joo, kyllä. Näin on. Nippa nappa. Toivottavasti pärjäisi. Eli säilyisi. Niin. Kuule, Lukko. Tämähän on se paikallinen jääkiekkoseura. Aivan oikein. Niin, joo, eikö se oli? Ja en mä nyt osaa. Voi olla, että pärjää siten, että ilmeisesti karsimaan. Luulen vähän niin. No, mun mielestä aika huonosti. Mitäs luulet, kuinka käy? No, voisi vaikka tipahtaakin. En näyttä niin huonosti. No, siltä näyttää. No, kyllä Lukko aina pärjää. Vaikka huonota nyt näyttääkin. Niin. Joo, mutta se ottaa palautetta takaisin. No, kyllä se aika huono näyttää, mutta toivotaan niin, että pojat klaaraa se homma. Mä ajattelen, että ei Lukko nyt enää ylöspäin tule. Ensi vuonna kautta divisiona kiekkoa Raumalla. No, siinä rupeaa olemaan piukas paikka. Voi olla, että onnistuu vielä pysymäänkin, mutta huonolta näyttää. Kyllä mä se suoraan sit putto. Määrätkö näin huonosti käy? No kyllä se siltä näyttää. Mä en kyllä urheilua seurannut, että mulla on ihan sama, että miten käy. Putoo se varmaan, kyllä mä sen verran tiedän, että putoo tai ei, ihan, mulle on ihan sama. Selvä, kiitos.